No niin, tultiin nyt kalaa taas. Ja meillähän on tänään spessupäivä. Veikko Manne täyttää 11 vuotta. Paljon se oli? 10.52. Noin suunnilleen Suomen aikaa. Ja taas valikoitu täältä Pajusen Antti meille kalaoppaaksi. Oli niin mahtava keikka viime syksynä, että nyt päätettiin, että lähdetään kokeilemaan uudestaan. Ja sieltähän sitä alkaa heti löytymään meille kuhaa. Katsotaan saadaanko muutamat syöntikalat, tossa oli niin älyttömän hyvää viime vuonna. No niin, lähdetään kattoon. Näet nyt siinä, se on siinä 10 metrin suunnilleen. Mä sanon sit sulle, kun hei. Mitä? Tää liikkuu, se on 12 metriä. Sit muistat vaan tätä linjaa niinku pitkin taas. Ai niin ton. Tätä linjaa. Onks se tos niinku 15 metriä? Joo. Mä älä vielä heitä, mä ajan sit pikkusen lähemmäs. Lähti vaan liikkuu kovempaa, sit koneeko sitäkin ton varjon veneestä. Joo. Joo, se on vain niinku viiru, mikä näkyy. Joo. Kokeile siitä 15 metriä. Muistat siihen, miten se haspeli toi? Oota vielä pikku, että mä en joudu muuttaa sitä vähän. Siinä heti 15. Oiku menee pitkä. Joo, ei. Anna tippuu. Anna olla. Katsotaan siinä. Joo, se menee. Anna tippuu vaan. Älä kelaa. Joo, näet siinä se uistimen. Joo. Ihan rauhallista kelausta. Tosi. Rauhoitta kelausta. Pitää saada lähemmäs kalaa. Anna vähän tippuu. Kato, se huomas. Nyt kelaa vaan. Kela. Rypäytys lähti seuraa. Kela. Kato! Ai. Ei kestänyt. Ei pysynyt kiinni. Se ei ollut iso kala, mutta se oli hieno heitto. Noniin. Ja hieno uitto. Sait heti kalan kiinni. Joo. Katsotaan, onko hiki kunnossa. Se kävi vähän vaan tökkäseen sitä pyrstöä. Niin se voi olla. Toi. Mulla ei ollut kunnon vasta. Se oli hienosti uitettu just. No, oliks jännää? On se kyllä. On se kyllä jännää. Kävi vähän pussaamassa. No mutta sehän meni nyt ihan toisella tavalla kuin viime syksynä ensimmäiset heitot. Pääsit heti jo niin sanotusti kalan makuun. Joo, se oli eka heitto ja heti sektoria. Jep. Avaat tekee se bastari aina silloin vasta tuntee. Onks tos viitosessa? On se sama kala. Ei oo sama kala, mutta tota no voi taas tehtyä eri kala. Tää on sellan ruokakoon. Joo. Joo. Onks tää kuha? Jääs pudotat ihan siitä keulasta nyt. Tos, ihan vaan pudotat. Tästä. Siitä. Joo. Oota, se vähän liikkuu se kala. Näetkö mistä tulee uista? No tulee aika hyvin siihen. Ota ylös, se liikkuu, se otti varmaan näkki tuon varjon veneestä, niin mä joudun. Se on pörrää tuossa viitosessa, onks se? Joo, mä otan vähän pakkiin. Onks se tos niinku se? No, siitä sen 10 metriä. Joo. Eli ei, se on aika kovas liikkeessä kala, mutta siitä 10 metriä, ei oo pitkä heitto. Joo, anna tippuu. Onks se, meneekö se tuolla kahdessa kohdalla? Se tippuu aika lailla siihen kohtiin just, näetkö? Joo, se kala liikkuu eli vaan niin kovaa, ei saada kalaa ja viehettä näkyviin. Ota ylös vaan, ei saada ihan kalaa. Se on niin kovassa liikkeessä kala. Niin. No. Ei ole puolaa. Siitä 12 metriä. Se on siinä aika lähellä pohjaan. Oho, ops, nyt meni. Ota ylös vaan. Ota ylös vaan, ei mitään. Oota hetki, mä ajan taas. Avaa vaan se kampi just valmiiksi, noin. Se on niinku heittovalmius. Siitä 10 metriä suunnilleen. Joo, katsotaan siirtääkö. Pituus aina tippuu vai ihan vapaasti. Ei ihan riitä pituus varmaan. Kohta seis. Stop. Anna tosi. Ei huomannut vielä. Ei huomas. Anna vähän, älä nosta karkua. Anna vähän rauhoita. Kohta iskee, oot valmiina. Nyt pieni hypäytys. Kohta iskee. Vielä siinä perässä. Kohta iskee. Älä nosta. Kovaa. Anna tulla lähemmäs se kala. Nyt voit vaan pomputella. Nyt lähti. Joo, se huomasi ton veneen.
Vähän se kiinnostui siitä, mutta niin. Tota... Ne oli ihan alkaa tulee tossa... Vähän eteenpäin katsotaan. Oh, tuo tulee hyvä kala välivedestä. Näetkö siellä 20? Juu, oho! Oho, nyt on iso! Älä vielä heitä, mä jo pikkusen lähemmäs sinne. Muistat, että kalan yläpuolelta ja tosi hitaita liikkeitä. Joo. Sellaisia. Siitä 15 metriä. Joo, se oli kohtu hyvä, että vähän meni oikealle, mutta anna tippuu. Joo. Stop. Pientä liikettä. Kiinnosta, vähän kelaa. Se tippuu vielä vähän alas. Ota ylös vaan, heitetään uudestaan. Ei säikähtänyt se kala, niin no tosta. Tää, jos se saa uitettua yläpuolelle, niin hyvin todennäköisesti. Toi iskee, juu. Ei tää mikään jätti oo, mutta ei oo. Onks tää semmonen 5 kilo? Ei oo ihan niin. Iso. Nyt valmiina, lukko auki. No. Se, siitä 10, 12 metriä. No. Se ei ollut auki sulla. Oli ihan. Okei, okay, no niin. Se oli hyvä heitto, anna tippuu vapaasti. Nyt näet iskee tosta. Stop. Stop. Ihan kalan yläpuolelle, tosi läheltä. Kohta iskee. Pieni nypäytys. Ei huomannut, ei mennyt ihan tarpeeksi läheltä. Oi se vitsi, että oli ihan... Se pitää mennä juu. Siis ihan hipoin. Juu. Se oli välttä päävikasuunta. Joo. Joo, se kääntyi just. Niin. Tää saa sen pienen täräytyksen sen kalan kohdalle, että sais sen jonkun reaktion siihen. Onko se menossa niinku tonne päin? On. Joo. Siinä 15 metriä. Eli just niinku nyt jäi vajaaksi. Anna tippuu vaan, katsotaan riittääkö. Taisi jäädä vähän vajaaksi. Katsotaan. Stop. Se on sen kalan takapuolella. Joo, ota. Se ei... Oota. Vai kääntykö? Ei, ota ylös vaan. Ota ylös vaan, niin ikinä ei saa viehen laskeutua sen kalan yläpuolelle. Muista se, että pitää sit viehtää aina kalan vähän niinku yläpuolelle. Tarkku jää pikkusen vajaaksi. Vähän kiinnostui siitä, mutta se oli liian kaukaa se viehä. Se on tossa 15. Joo. Joo, odotetaan. Siitä 15. Joo, sit anna tippuu vapaasti. Tippuu just päälle. Stop. Pientä uittoa. Se taas jää, meni oota, tonne taakse. Uita vähän, katsotaan. Älä anna laskeutua viehän alaspäin. Kela. Pieni nopäytys. Nyt yes. On! Oi! Ei! Mikä siinä on? Se oli vähän parempi kala. Oh. Siis ei, vastaisku oli... Se lähti aika hyvin se vastari, se ei vaan jostain susta. Näytä se ikinä. Pitäisikö siellä... Lähti tota... Pikkusen siitä. Kyllä se tuolla jää, että... Se on, jos siinä on stingeri, niin se vaihtaa sit vähän sen kalan niinku iskureaktio, että... Hyvin lähti kyllä minusta kyllä, vastaisku oli, ja joo, koko ja ajan paine. Ihan täydellinen, niin. Sait sen kalan tota, reaktion. Joo. Saattais olla sillä plus 70. No niin. Kuha, että sivu tuulee, niin se pikkusen vaikeuttaa. Siitä 15 metriä kokeilla. Se oli hyvä heitto, anna tippuu vapaasti. Katsotaan riittääkö pituus, riittää just. Stop. Sä teit vähän liian aikaiseen vastariin. Nyt tuli se PlayStation. Joo, nyt tuli se PlayStation vastari. Aina silloin vasta, kun tuntee tota. Se tuntui niinku... Joo. Siit 15 metriä. Joo, se oli hyvä heitto. Anna tippuu. Katsotaan, kala liikkuu aika kohti. Jättää tää vähän lyhyeksi. Se on hauki itse asiassa. Anna laskeutuu vaan. Älä. Nyt pientä nyppyä. Se on, taitaa olla hauki. Pientä nypäytä. Ei tai ottaa muuten enää, kun se löi kerran ohi. Niin. Ottaa se vielä. Näitä on nähnyt niin paljon, että se seuraa tossa ihan vieressä. Niistä tulee jotenkin tämänkin kokoisesti niin fiksuja. Pienikisellä nopea nypäytys. Vähän sit kiinnostaa, mutta... Ei, ota ylös vaan. Ei turha yrittää tätä, kun ei se tee reaktio. Mut tos huomaa, mitä ne kalat oppii. Niin. Siis se, että se kerran niinku tuli ihan ampua, mut sit toisella kerralla niin, eipä olekaan. Mikäs eipä tää oikein oli? Joo. Mä niin kuljutin ihan. Joo. Sieltä tulee muuten vielä isompi niin, sieltä tuota... Joo. Kumpi se noista? Otetaan se, mikä on tossa välivedessä okay. Siinä, kun tulee 15 metrissä. Joo. Siitä heitä 15. Joo, katsotaan riittääkö pituus. Siinä. Stop. Uita, älä anna laskeutua alapuolelle. Uita. Nyt laskeutuu viehet kalan alapuolelle. Katsotaan.
tota, ottaako vielä. Annat vähän, hidastat kelausta nyt, annat vähän vajota miehen. Anna vajota vaan. Anna vajota vaan miehen, se on vähän turha kaukaa sit kalasta. Kampi auki. Nyt nypäytät. Ei huoli enää. Ota ylös vaan. Uita. Anna pieni liike. Sun pitää uittaa, ei saa mennä kalan alan puolelle. Uita, se on hauki. Hyvä, se on hauki. Hauki on kala, hei. Hauki on kala. No minkälainen hauki sieltä tulee? Sellainen 1,5 pari kiloa. No niin, mutta tota, se on, se on peli auki. Hienosti uitettu. Peli auki. Joo. Otetaan mitä ruuasta vai? Otetaan niitä kuhia sitten joo. Syötäväksi. Okay. No niin, hyvä veksi. Se on päivä eka. Kalan käytöksestä. Hyvin tippuu. Tosi hyvin tippuu, jos kala pysyy paikallaan. Laske vaan, anna laskeutua vaan. Stop. Nyt uitat. Pientä uittoa, pieni nyppy. Heti kiinni. Estää se. Ei. Pääsiin. Joo. Siis tossakin sulla on kyllä, en tiedä mistä se johtuu. Vähän terävämpi. Tota, ja sit tavallaan teet kelauksella vaan sen paineen, että älä nosta enää, kun sä oot sen kerran tartutuksen tehnyt, niin älä enää nosta vapaa ylös, vaan teet kelaukselle, että käyt tavallaan kelaa vähän kovempaa. Stop. Tulee ja kohti. Uita. Pieno nyppy. Yes! Joo, hyvä. Hyvä uitto. Et vaan just tolleen kelaat. Tähän vaan. No se on syöntikala, eikö se ole? Hyvä. Loistavaa. Nyt on iska tuo. Hyvä, hieno uitto. No niin. Se on semmoinen 50 senttiä. Juu. Saa vielä äiskälle syömistä. Joo. Vähän liikkuu, katsotaan riittää pituus. Stop. Uita. Pieni nypäytys. Nyt vähän rauhoitat. Älä anna vain miehen laskeutua alaspäin. Sitten sellainen, anna tulla kalan nyt lähelle, pidät paikallaan vaan sit siinä. Sitten pieni sellainen nypäytys, perävä. Ei, se oli ollut buffetis varmaan just ja tota. Kalan yläpuolella. Sitten tavallaan se pää on tänne veneeseen kohti, niin sä voit tiputtaa sen siihen nenän eteen tavallaan. Nyt lähemmäs. Uita. Pieni nypäytys. Anna tulla kalan lähelle. Uita. Joo. Vitsi, että otti niinku hiljaa. Joo, kato se ui välillä sen suuhun. Aivan niinku hiljaa. Sä et ei edes tuntenu mitään. Joo. Aha. Ei mitään. Onko se yhtä? Onko se nyt taas vaihtunut? Vaihdetaan vaan, joo. Hyvin menee, kun sinne voi heittää. Joo. 13. Ops, jäi katsotaan vajaaksi. Joo, ota ylös vaan, niin ei sä ei käytetä kalaa. Niin. Älä vielä. Odota. Siit 10. Vähän pitkäs, mut katsotaan. Stop. Tuitat kalan yläpuolelta, mut tosi läheltä. Vähän hidastat. Nyt lähemmäs kalaa. Ihan pieni nypäytys. Nyt uita. Rauhallista uittoa. Se on aika lähellä siinä. Anna tulla kalan lähemmäs, älä kelaa yhtään. Vähän annat vajota sen viehen. Terävä vaan nypäytys. Ei iske. Ei iske. Kääty pois. Joo. Siit 15. Joo, meni ehkä vähän oikealle, katsotaan. Joo, stop. Nyt sun pitää rauhoittaa kelausta ihan kalan yläpuolelle.
Rauhoita vähän kelausta, anna laskeutuu vieheen. Anna laskeutuu. Nyt uita. Yes. Nyt vaan pidät kelauksen tiukalla. Sieltä tuli. Ei se ollut. Ei ollut iso. Mut on se luonto. No niin. Hyvä. Hyvä Veikko. Mones se oli? Toinen. Haukia kun se päivä niin se on. Siinä 12 metriä pärillä. Saman tien. Ihan jäätävä pölli. Vastaan jo. Joo. Oikeelle. Katsotaan, anna tippuu. Juu, käy kela. Nyt rauhoita. Kelaa sama, pieni nypäytys. Ei huomannu. Ota ylös. Nyt se ota liikkuu. Tää on nopeutunut näitten liike nyt. Tässä et saa olla aika... 12. Tippuu, mä katon missä se menee. Meni vähän oikeelle, mutta... Joo, tippuu hyvin. Mä ihan vapaasti annan tippuu. Pitää ajoittaa se stoppi tosi lähelle sitä. Stop. Älä kelaa karku. Nyt nypy. Uita. Ei, uita. Ei, se teit liian. Nyt on. Hienoa. Rauhallista, älä väkisin. Vaan, pidä vaan. Hyvää Veikko. Loistavaa Veikko. Pidä vaan. Oota ihan rauhallista. Mitäs tää? Hyvä, hienoa. Noni. Hyvin uitettu. Otti se kuitenkin. Katoin, että se vähän tota... Loistavaa Veikko. Saattaa just 80 olla. Noni. Olla, että hyvin maltoit tota... Sillä uittaa sitä kyllä, että on ihan suu pieles kiinni. Ai että on, juu. Mut nyt lähti... Olisiko se voinut päästä myöhemmin? Ois voinut. Nyt lähti vastarikiin sillä lailla, niinku tuli tosi terävästi. Mä jo luulin, että... Mikäs siinä mulla on? Tää oli jo missä aalto. Kelattava nyt jo ylös, niin ei katsotaan sitä. Vielä otettiin kiinni toimia. Niin. Joo, mä voin näyttää. Voit pitää niinku siitä ihan... Jos otat tuon hanskan, niin saa sen sieltä kiinni, se ei pistele ollenkaan. Se ei pistele ollenkaan sieltä, mä näytän ihan oikein. Niin. Otetaan toi lähtee. Onko vaikea peli? Sehän pisti vähän hantti. Oli sulla vapaanakin vähän kaaressa. Mä nousin tuolla kiduun. Niin sä laitat tosta, kiduksien tossa ja peukalolla painat tosta. Eli tällainen ote. Tavallaan. Mä ja sit laitat vähän. Ei se kato mitä mulla on. Joo. Käsi mä neuvon kyllä. Tää tulla Veikko. Sit tullaan sinne kato aurinko paistaa tuossa niin. Sehän on aika hieno. Nyt nopeasti Konsta ottaa siitä kuvan niin. Pitää vaan kuvaa aika hieno. Kiinni, niin. Noin. Mä napsaan. Juu. Kalan. Näet sä totta sitä? Joo. Ei nyt tuota. Ei se... Hymyä huuleen. Kato vaan. Nyt kalan yläpuolelta vähän nypäytys.
pieni. Kohti iskee. Nyt rauhoita kelaus. Juu, pieni nypäytys. Nyt on. Oi. Keijo veti sieltä. Hyvä Keijo, kunti vaan. Onko syöntikala? Hyvä. Loistavaa. Hyvä. Hieno uitto. No, Veikko, mikä fiilis? Mulla oli isompi. No, just joo. Vähän paikallaan. Siitä 15. Pää on tonne veneestä poispäin, mutta se on nyt paikallaan. Joo. Anna tippuu kampi auki. Kela itseäs kohti on vähän. Stop. Kampi auki. Nyt jos se pysyis paikallaan tossa, niin... Stop. Ja ihan kalan yläpuolelle, tosi lähellä. Lähemmäs. Pieni nypäytys. Ai, se meni vähän. No, toisaalta sä uitit sen just niinku, ei ton lähempää kyllä pysty uittamaankaan, mut ei kun tulee hyvin. Stop. Onne kyllä sokeita. Tää oli 95, niin kun tää oli vielä isompi se, mikä nähtiin tossa. Siitä kymppi. Tuosta ainakin, katsotaas. Jokin laitteessa kohti meni sinne 18. Stop. Joo. Stop. Ihan kalan läheltä. Nypäytys tarvii joku liike. Kääntyy. Uita. Nypäytys. Noin. Hyvä. Tää oli siinä, kun tää on pienempi, mutta tota... Uita vaan tähän. No tää on just siinä maksimiruokakoon kala ehkä. Katsotaan, meneekö yli 6-5, niin... No niin, oli hyvä ei tota... Siis minun mielestä tolleen meni monen muunkin kanssa ja nyt toi ei, vaan kiinnostui. Tää on paljon pienempi. Niin, se pienempi toi kiinnostui, mutta ne ei kiinnostunut ne isommat. Juu, ei se, katsotaan kokoon. Nyt oli hyvä. Tippu. Stop. Ihan lähet kalaa kelaat. Se menee vähän turhan korkealta. Rauhoita kelausta. Pieni nypäytys. Rauhoita. Ei huomannut, ota ylös vaan. Mut se pää on tänne venettä kohti. Et se pitää suittaa sen kalan tota yläpuolelta ja sit laskee vähän niinku vavan kärjellä. Eiku hetki, joo on se. Siitä 16. Katsotaan riittääkö pituus. Ei riitä ihan, ota ylös. Ei lähde hakemaan niin kaukaan tänne. Älä kelaa liikaa. Hyvä Veikko. Siitä 15. Juu. Just kääntyi se kala. Tippuu vaan mennä vähän. Stop. Ei saada kalaa. Kelaa nopeasti ylös vaan, niin ei säikytetä. Kalaan. Osuuko? En tiedä, ei osu. On aika nätisti tossa paikallaan. Siit 14. Ei ehkä riitä. Stop! Uita rauhallisesti. Ei huomannut, ei ehkä ihan aavistuksen vajaa. Oli lähellä. Onko ne kalat aina vaakatasu vai saattaako ne olla vähän silleen? Vaihtelee. Juu, kyllä se on sieltä alas. Joo, se on aika hyvä. Stop. Ei saada kalaa ja viehettä näkyviin. Kumpaan suuntaan se lähe? Kela ylöspäin, se on tuolla oikealla. Okay. Niin kuin lipuu koko ajan. Niin kuin... Juu, nyt toi se meikä homma, kun mä heitän tuonne vahingossa oikein. Siitä 15. Jäikö vaan katsotaan, jääkö vaan jahaksi.
onkin tuossa 200. Stop! Ei, ei, se on kala liikkuu tuonne oikealle, niin. Oikealle koko ajan. Se, siis se pitää saada ihan sen kalan niinku lähelle tämän kokoisia, mutta siis kun se kala liikkuu koko ajan, niin se vaikeuttaa tätä. Siitä 14. Nyt oli ihan hyvä heitto. Nyt joo. Mut nyt se lähti kääntyi toiseen. Joo, nyt se. Stop, kelaa ittees kohti kovaa. Kela. Ja stop, kampi auki. Ei saada ihan stop, ei saada kalaa ja viehettä näkyviin. Se on tuolla oikealla se kala. Ja tosi iso kala. Pakko ottaa pakki. Tuossa näkyy sen isot etuevät sen. Joo. Siitä 3 metriä veneen keulasta. Joo, meni vähän pitkäksi, mutta saadaan kelattua se sille. Kela ittees kohti, kela. Stop! Kampi auki. Ei se liikkuu. Nyt se sukeltuu. Tippuu aika hyvin. Stop! Pieni nypäytys. Ei se lähti niin kovaa liikkeelle. Tää on tosi iso. Paljonhan tää on? Siis 95 senttiä niin, suunnilleen. Niin. Suunnilleen. On, se näkyy tossa, kun se ui. Joo. Nuo evät. Joo. Katsotaan, kun saa sen. Tää on vähän kurja, kun se on noin kovassa liikkeessä nyt. Siitä 15 vähän reilu. Nyt se on hyvä asennossa. Ei lipsäksi. Ota ylös. Siitä 15. Oota, pikku hetki, se kääntyy tuonne oikealle. Siitä 15. Joo. Päästään uittaa se. Stop. Nyt käyt rauhallisesti kelaa sen kalan yläpuolelta. Tosi lähellä. Hissuksen vähän hidasta vähän. Pieni nypäytys tarvii. Ei ihan vähän säikähti. Ihan kun se olisi huomannut tai jotain tehnyt. Joo, sun huomassa vähän niin kuin säikähti, mutta ei. Pakko niin kuin otti toinen kala nyt, se teki tuon reaktion, niin sitten ei joo. Saa. Noni, siellä oli Veikolla iso. Joo, mutta kela vähän itseäsi kohti kovaa. Kela. Kampi auki. Stop. Lähti just liikkuu. Joo, nyt rauhoita vähän kelausta. Tulee jäljessä. Kääntyy perä. Nyt tarvii kelata, antaa vauhtia. Anna vauhtia. Ja siellä on joo, siellä. Hyvä. Se on, pidä vaan vapaa ylhäällä siitä ja hyvää kelausta noin, Veikko. Kova tänne pääsee. Ja mikä se sieltä? Kato sieltä, kuha. Ihan hyvä kuha. Noin. Tää voi vielä tonne sumppuun. Noni, laitetaanko sumppuun? Tää. Hyvä. Hyvä. Oistava. Oliks helppoa? Noni. Ihan ok kokoinen kalka. 13. Joo, se oli. Katsotaan riittääkö pituus. Kela itseäsi kohti vähän. Kela. Kela. Stop. Saada ihan kalaa ja stop! Ei saada kalaa. Vasemmalla? Oho. Hetkinen. Oho, siinä on muuten toinen. Toi ei oo sama. Ei oo, tässä on isompi. Otetaan toi katsotaan. Jumalautsi, toi on tota. Tää on jo 80 aika. Se on aika nätisti siinä paikallaan, vaikka se liikkuu vähän. Siinä 15. Joo. Vähän pitkäksi, mut katsotaan. Juu, stop. Vähän joudut ottaa ylöspäin. Joo, ei saada kalaa viettää. Näkyy. Joo, ala tippuu. Nyt taitaa tulla aika hyvin. Joo. Stop. Kalan yläpuolelta. Yläpuolelta. Nypäytys. Nyt on kiinni! Se oli just siinä näkökentässä. Ota rauhassa. Mä keijo palaa. Vetää. Rauhassa vaan. Ei vitsi, kun se ei oo kunnolla. Ota. Ei että. Toi on varma. Pidä vaan rauhassa sitä. Siis toihan on 85. Nyt jos saa pyytä. Yes. On ei oo. No. Hyvä. Tää oli hyvä kala. Ai hyvä. Että. Vitsi. Oh, tää on tuo nyt isompi jo mun kummoinen. Sellan. Se on enää ennen
Tää on aika nätisti paikallaan. Joo, tippuu hyvin. Tarpeeksi lähelle vaan ajotat sen. Lähemmäs se menee alaspäin. Nypäytys tarvii. Se meni jo pyrstön puolelle, että... Stop. Lähti liikkumaan. Nyt vaan tarpeeksi lähelle, se menee alaspäin vähän. Nypäytys. Ei huomaa, menee kovaa vaan tosta, vähän tosta vasemmalta. Oikeelle, katsotaan. Joo, stop. Nyt laskeudut ja uitat kalalle. Nypy. Uita. Pitää liikettä saa. Katsotaan kääntyykö. Käänty, mutta tota... Uita. Uita. Menee kalan alapuolelta. Niin. Nyt tarvii vähän rauhoitat. Nypäytys. Ei. Se on monesti, se lähtee kyllä seuraa, mutta se ei vaan lyö. Niin... Siinä ei pitkin nokka tuhissu, kun konsta vielä pääsi. No niin. Hyvä. Semmonen. Siirtymässä pää on niinku pää tänne päin, tuonne pohjaan päin. Siit 12. Joo, meni vähän pitkäksi, mut katsotaan. Kela itses kohti. Kela. Stop. Tippuu hyvin. Stop. Anna laskeutuu viehen vähän, älä kela. Anna laskeutuu, pieni nypäytys. Nyt kela. Kela. Se kääntyy perään, kela. Anna vauhtia vähän. On. Se kävi niinku, se pyörähti sen viehen jotenkin ympärillä. Se oli siis niin, se oli... Mä luulin jo, että se niin iskee, kohtulee ampuminen, että... Eikö tuota ota enää? Ei, se lähti kerran jo. Odota. On aika possu. 15. Pui veneestä poispäin. Katsotaan riittää, kun tippuu. Tippuu. Anna tippuu vaan. Hyvin tulee. Stop. Rauhallista kelaus. Kalan yläpuolelta. Kela. Heikko. Alapuolelta menee vielä. Hei. Nyt rauhoita. Nyt kela. Anna vauhti. Tuli liian isot liikkeet. Se lähti perään kyllä, mutta tota... Vieläkin on tossa jäljessä. Ei, se oli vähän joutu niinku... Liian kovaa lähtä. Se lähti kyllä perään kovaa se kala, mutta tuli vähän liian nopea liike sulla. Selviä hän ylöspäin, että se on tota, ei kannata enää yrittää. Lähdetään tosiaan, tuossa menee kuka